Kuva. Joo. Meillä on sitä pulkki. Mitä on vielä näin paljon? Ei saatana. Älä väkivä. Oi voi. Näkyykö siinä väkevä? Näkyy. Stark. Se huom auran se mappi. Suomalaista. Ei Turun ruotsalaista. Mitä sillä ei käärtä saat? No ei jatko. Voi se oli. Ja paska on siellä. Sinne se meni. Saat syömään senkin. Vitu. Syöpä se paperi. Nyt on näin. Sitä ei voi takaisin. Ja paskakata. Kami tuu vaan sinne. Voi saatana. Pistetään vetää taaksepäin. Pistetään alas. Suu. Noin. Sillät. Vähän jökki. Tomi Lampinen. Tässä on Monkeri. No, väsin on hyväksi. Onko hyvä? Katsotaan siellä tää zoomia. Ei. Suutaan paskakasa. Siinä vaan leikoimaan. Siis saatana. On se ihan kuinka leikko. Hyvä. Käytössä vesilasi leipäpalvelut. Mikäs se? Vittu tästä tulee armos oli jana. Tää uskokaa. Se on niin pahaa paskaa, että siinä ennen syö. Mitkä rysyt? Syöpäs nyt ei kauaa pysty kuvaan, kun en muista. Kauan tästä. Voi jumalauta, nyt perhekin meni sinne. Saako yrjiltä välissä? Ei. Moi perkele. Tuta on väkevä. Kuumaa kuumottaa. Ihan oikeesti. Kannustaa tänne. Tää vaan levittää tätä tulisuutta. Sitten on aika paljon. Painetaan tauko. Ei saatana. Siitä vaan äkkiä, niin sinne menee. Äkkiä vaan. Tarvii lisää leipää. No ei pysty. Tuta on tulista. Se mieto menis vaikka ykkösellä. Vesikin vaan pahentaa. Niin, ei tänne vain juu. Voit siinä olla. Onko se kylmää vettä? Oi. Mistä vähän kylmää? Mistä on kylmää, ihan kylmää vettä. Paljon siellä muistia. Kyllä nyt mahtuu kunnolla. Ei tuu ylös. Kuva tää äsken paskakas. No sitä vähän nyt, kato. Selkein puolet jo. Vesilasi. Ei paljon mennyt. Leipiä nyt 2. Saatana polttaa. Tässä on oikein kuva. Mikä se on? Täytyy ottaa aikakin. Ei tuossa kellosta ota selvä. Poliisi.
Kahvia juu. Oh, hyvältä maistuu. Kyllä saatana sun kielessä on siinä. Kyllä se vähän niin tuntuu. Jos mä teräshainen. Suusemmat. No ei se teräshainen paljon tuntuu. Ei niin ihan persettä. Kieli ihan tunneton. Jos se kerran muutosta jäisi 2, 3, 4, 5 lusikaa. Ja sulla on vielä iso leipä. Tee se loppuleipä ja saman tien perään. Kakku. Joo. Kyllä asia kiitos. Älä ukseta. Mä oon pikkasen paha. Joo, hyvä. Mielessä. Vittu mä henkin sitä purku. Purkka meni väärään. Kuuluttais mä nielasin. Joo, ei mitään enää. Tietenkin tukea. Niin komalan näköä. Ei päivät enää punainen tipaasti. Kauhea hiki sulla. Jokainen tuskahiki sattuman päällä tuossa vaiheessa. Kuinka? Musta oot minä, että mä hengitin sen purkan. Keukos. Niinpä. Paitsi, että kai mä sen nielasin. Kun mä rupesin nauraa, niin se meni mun kurkkuun. Ai saatana. Hyvä tää. Syvä leipä toisen kertaan. Ei oo ihan 4 Red Bullin arvosta. Sinappipurkea. Lisää sinappia tasaatiin pareitella. Laita. Videota. Usko. Haluatko mun lusikan? En halua, kyllä mä en. Tää on määrä aika paljon. Ei vielä vähän syötyä leipää. Ei se ole koko purki joutunut pesästä. Ei olis tullut. Joku meksikolainen vetäis koko. 3 purkki. Vaikka 3 purkki. Vaikka 3 purkki. Heikko sakuva. Kuva. Heikko sakuva. No syön. Tuli meksikolaista. No sitä Meksikossa käy. Tein se alkoon tuli. Oliks se sinappi? Oliks se sinappi? Mä se sinappi on. Toisia nappeja. Toisia nappeja. Niin. Sinisiä nappeja. Sinne nappi. Sinne nappi. No, maistuuko? Kuuluu joka päivä eläseen. Kuuluu joka päivä eläseen. Täältäkin menee ihan helposti. Nyt toi maha. Niin, nyt syöt kunnolla. No olis se läppästi syömään kunnolla. Ei pysty enää kuvaan kauan. Tee taukoa aina väliin. Älä nyt luovuta tässä vaiheessa. Ei. Luovuta. Nyt jos vituttais jos luovuttais. Syö nyt ton verran. Niinpä. Ei oo mitään saa. Ton verran enää jäljellä. Juvan nopeasti. No syö nyt. Syö. Ei sen kannata kuvata. Syö. Saman määrän leipä. Eri lailla. Sinä. Onko hiljasta? Syö. Eikö se kun mulla oli sellainen leipä käsin kädessä? Ihan mun leipässä matkaa. Kyrjäkuppi. Pystyy taas kuvaa. Tomi on melkein päässyt oksennukseen asti. Sinne meni. Aivan alas.
Niin on se. Ei tiukkaa. On se syöttäkö. Juuso vetää. Päivää. Hyi vittu. Sinne meni.